No kyllä tää hienolta tuntuu saa tällaista apua tästä näin, että pääsee uralla eteenpäin. Me ollaan isken kanssa suunniteltu tämän ajan OK-ta, ainakin SM:t ja joitakin kansainvälisiä kilpailuita. Tavoitteena on saada taas SM-mitalli ja kansainvälisissä kisoissa hyvää menestystä. Nousta F1:siin ja saada ammatti tästä Kimi Räikkönen. Ja miksi Kimi? Koska se on maailmanmestari. Hyvä, kiitos. Kiitos.